No niin, nyt näyttää kotiverkko sitten taas tältä. Eli sieltä on kadonnut palomuuri ja tota noin, niin sitten sit on routeri hävinnyt tuosta kuituboksin alta. Niin tota, katsotaan mihin ne on menneet. Niin kun tuosta johdoista saattaa saada jo vähän vihiä, että johonkin ylös ne on menossa. Täällä menee seinän reunaa pitkin tämmönen ja sit se menee tommoselle kiskolle. Tuolla on jotain likaa vielä, ne pitää saada pois. Mutta tota, tonne on napsuteltu kaapeli ja siellä on pari tota, noin, eternettiä ja sit siellä on yksi virta. Ja seurataan tätä tota, noin, niin, tonne ne johdot menee. Ne menee aika rumasti vielä, että tohon pitää keksiä joku semmonen sukka tai joku vastaava, jolla mä saan noin kaapelit vähän nätimmin tosta noin tulemaan alas, mutta tota, ne on täällä niin sanotulla hattuhyllyllä mulla. Siellä on nyt tota, makkarista tuotu toi palvelin ja sit siinä on palomuuri, tai nyt pitäisi varmaan sanoa, että palomuuri, sit on routeri ja sit on palvelin. Ja siellä on jopa näppis tuolla ylhäällä, jos sitä joskus tarvii. Mulla oli tässä näyttö, mutta sit mä huomasin semmosen, että kun mulla tästä tulee tästä sykselistä tota, toi 5 GHz veela, niin se ei jaksanut tuolta ylhäältä, kun se oli mulla tuolla noin aikaisemmin. Ja se ei jaksanut sitä sieltä, niin tota, mä sit siirsin sen tohon ja otin näytön pois. Mulla tosiaan oli tossa joku 14-15 tuumanen vanha näyttö. Sen voisi tietenkin tohon laittaa, mutta sitten ei ollut näppikselle tilaa. Täytyy vähän katsoa, että laitaks mä sen vielä siihen vai en. Mut anyways, noi on nyt tuolla. Mä ajattelin tähän vielä laittaa tota noin niin, jonkunnäköisen semmosen tota, verhon, kevyen verhon tohon noin, ettei ne olisi noin esillä tossa. Ja tota, sit se vähän ehkä sitä pölyn kerääntymistäkin. Ja sitten tota, tää routeri mä ajattelin naulata tohon noin kiinni. Mahdollisesti ehkä. Eli siis tuohon. Mut sekin on vielä, tää on vähän niinku vaiheessa vielä, mut nyt on niinku pääasia se, että mä oon saanut nää lattiolta pois. Se on niinku iso plussa tässä jutussa. Sitten mä oon tehnyt tänne tota makkariin niin tota testiverkon. Eli nyt tietenkin tuolta menee, tuolta siis tota noin niin tulee tänne niin periaatteessa pöytäkoneelle netti ja sitten säätöverkolle. Tässä on niinku mun tota noin niin makuuhuoneen verkko, että se tulee tuolta hattuhyllyltä. Se on siinä. Ja sitten mulla on erillinen testiverkko menee tässä näin. Eli tota, tohon rautapalomuuriin tulee tosta kuidusta suoraan kaapeli ja sitten se menee tohon noin ja tästä sitten jaetaan eteenpäin. Vai menikö jopa toisinpäin? Ei, kyllä se menee. Kyllä tuolla on kaksi, eli tota noin, niin rautaa ja sitten tonne tietenkin. Et täälläkin on 4 porttia kyllä käytettävissä, mutta tota, mielellään mä käytän tätä, koska tää tarjosi VLANi, niin olikin joo, koska mulla on täällä nyt sitten testi VLANikin, niin tota, ne on erillisiä verkkoja, niin se ei sitten häiritse ikinä tota noin, niin tota työpöytäkäyttöä. Ja tossa mulla on nyt yksi projekti, mä itse asiassa opiskelen grubia, sitä idioottimaista bootloaderia, mikä Linuxien mukana yleensä tulee. Mutta mä haluan nyt oppia sen kunnolla, ettei se tarvitsisi haukkua niin paljon. Joo, semmoset tosiaan mulla nyt on tässä näin, että kotiverkko on päivittynyt tälleen. Että tota, mulla ei mene nyt yhtään kaapelia kyllä sitten tänne olohuoneen puolelle. Ja se on sitten taas yksi ongelma. Mutta toisaalta nyt sitten kun mulla on se 5 GHz tota VLANi, niin AC kun se nyt on, niin tota, kyllä nämä kaikki toimii senkin kautta. Että, ja sitten mulla menee perusverkko kanssa tota noin, niin 2,4 GHz, niin näihin vanhempiin, esimerkiksi tuohon televisioon, jos haluaa laittaa netin suoraan, niin se kyllä kuuluu siihenkin sitten. Ja tänne ei tosiaan tule lankaa. Mä haluaisin kyllä tänne langan, mutta se pitäisi vetää tosta jotenkin sillä tavalla, kun mulla silloin yhdessä vaiheessa olikin tuossa noin. Et mä mietin, että mä voisin laittaa sen. Niin, no jos mä ton, jos mä tota ton routerin tohon naulaan, tohon ylös, niin tota, siitähän voisi sitten aika nätistikin laittaa menee tuolta kaapeli. Tosta noin. Pitäisikö se laittaa kummat puolet? Kyllä mä varmaan sen tuolta pistän sit menemään. Laskeutuu tosta. Ja
sitten samanlainen lenksu kuin oli aikaisemmin ja sitten tuosta läpi ja se menee täällä sisällä. Ja menee sitten tonne, missä nuo laitteet on. Semmonen päivitys mun nyt on täällä. Nää on nyt toiminut, mä sain nää viime viikolla kuntoon, että nää on nyt silloin tonne nostettu. Ja... Joo, kun toi pitäisi naputella tässä, mutta mä nyt juhannuslomalla viitti rupes semmosia tekemään. Varmaan tossa sitten, kun viikko alkaa ja arki alkaa, niin silloin sitten naputellaan. Jos mä oon oikein ylpeä kyllä tosta, niin kun mulla on tuo nyt toi testiverkko, niin mä sillä pääsen niin sitten enemmänkin tekemään juttuja ja kokeile kaikenlaista. Koska kyllähän nyt laitteessa pitää netti olla ja niin päin pois, että resursseihin pääsee käsiksi. Mutta ei tarvitse joo sit miettiä sitä, että jos mä kokeilen jotain palvelinsoftia ynnä muita, niin ne ei tule häiritse sit millään tavalla tätä mun tavallista yhteyttä, mikä siis on mulla tässä. Mä ajattelin jotkut laapelit näihin tehdä. Joo. Tämmönen päivitys. Mut on tulossa videoita, mä yritän tehdä semmosen yhden YouTube-tutoriaalin tossa. Millä voidaan taistella tätä maksullisuutta ja mainoksia vastaan, niin miten mobiilissa kannattaa YouTubea käyttää. Ei ehkä liveä, mutta siis no, mä kerron siitä sitten enemmän, mutta siinä videolla sitten. Tulee jossain vaiheessa. En lupaa mitään aikataulua. Mä en ole sitä siis vielä tehnyt, mutta siis se on suunnitelmissa. Joo, no. Ei kai siinä muuta sitten. Täältä. Tähän.